Euroopan talous- ja rahaliitto perustuu tämmöiseen taloudelliseen nationalismiin, ja se kilpailukyky perustuu joko oman työväestön nuijimiseen tai sitten julkissektorin alasajamiseen. Ja lyhyellä tähtäimellä yksittäiset jäsenmaat voi saada huomattaviakin kilpailuetuja näistä kahdesta tekijästä, mutta pidemmällä aikavälillä, kun kaikki jäsenmaat tekevät tätä samaa, niin lopputuloksena on nollasummapeli ja erittäin suuri poliittinen tyytymättömyys poliittisia eliittejä kohtaan ympäri Eurooppaa. Talous- ja rahaliittoa voidaan uudistaa kahdella tavalla. Ensimmäinen on se, että perussopimuksia muutetaan niin, että tästä rahaliitosta kehitetään liittovaltio, jossa on Euroopan keskuspankin vastinparina valtiovarainministeriö. Tällä hetkellä jäsenmailla ei ole minkäänlaista halua avata perussopimuksia, ei ole minkäänlaista valmiutta pysyviin tulosiirtoihin ja tämmöiseen euroalueen budjettiin, joten käytännössä jäsenmaat ovat kieltäytyneet tällaista solidaarisuudesta. Ja kun tämä on pohjalla, niin ainoa ratkaisu tähän rahaliiton kehittämiseen on se, että jäsenmaille annetaan enempi niin kuin finanssipoliittista autonomiaa, ja se tarkoittaa, että näistä budjettisäännöistä luovutaan. Tämä on ensimmäinen asia. Toinen asia, rahaliittoon pitää luoda järjestelmä, jossa siitä voi erota eroamatta Euroopan unionista. Ongelma on tällä hetkellä se, että rahaliitosta ei ole mitään muuta prosessia pois kuin artikla 50 aktivoiminen, joka heittää jäsenmaan myös ulos sisämarkkinoilta ja Euroopan unionista. Että nyt kun tätä talous- ja rahaliittoa uudistetaan, niin välittömästi on tehtävä tämmöiset hätäratkaisut, joissa jäsenmaille luodaan lisää autonomiaa ja luodaan mekanismi, jolla siitä päästään ulos.